sulla nyt siis mitään nukkumatarvikkeita mukana? No, kyllä mulla on, mutta mulla on mun hevonenkin vielä tuolla autossa. No, mä käyn sitten laittaa oman nukkumipaikkani valmiiksi, niin tuu sit sanoa, kun sä oot valmis. Ja onks toi sun hevonen niin kun Oritamma Ruuna? Se on Ruuna. Sit sä oot laittaa sen tänne tammujen kanssa samalle laitumelle. Joo, mä laitan. Hyvin sä kyllä osaat mennä näillä automatkoilla. No, sä voit nyt viedä pongon tonne. Joo, mä vien. Ehkä sä voisit laittaa sen... Mä teen sua nopeasti yksityisen tarhaan pongolle. Niin sä voit laittaa sen sinne. Okei, kiitos ihan siika paljon. Eipä mitään. Noniin, valmis. Ei. Okei, kiitos ihan sikana. Eipä mitään. Noin. Hyvää yötä, pongo. Missä sä muuten oikein nukut? Mä nukun tuolla yhdessä puutalossa, niin sä voit nukkua siellä munkaan. Okei. Ai siis täällä? Joo, ei mulla oikein parempaakaan. Tää on hieno. No, niinkin vois sanoa. Mä kävin nyt hakemaan ton mun patjan, niin sä voit laittaa sun paikan siihen viereen. Ei, kiitos. Voit laittaa sun kannat tänne traileriin. Okei, mä käyn laittamassa sinne. Noin, tässä on mun peti. No, käydään sitten nukkumaan. Huomenta, uusi tulokas. Ai säkin oot tullut tänne yön aikana. Ai säkä oot herännyt jo. Oot sä muka hereillä jo? Joo, mä herän aika usein jo melkein 6:00. Okei. Okay. Olisitko tänne mennä mukaan ratsastamaan? Joo, mieluusti. No, mennään sit jossain vaiheessa. No, mennäks heti? No, mikä ettei? No, meen laittaa vikkanin valmiiksi. Joo, ja mä tietty laitan pongon. Mä vaan hakee pongon varusteet. Joo, okei. Sä tule. Joo, switchit. No niin, Roosa, mä oon valmis pongonkaan. Okei, hyvä. Nouseks meidän selkään? Joo, tietty. Noin, mä oon valmis. Lähetäänkö? Joo, lähetään vaan. No, haluatko laukata? Älä edes kysy. Siirrytään tonne nurmikolle laukkaamaan. Okei. Jos mä ja Vikka mennään ekana, niin tuu sit perästä. Joo, mä tuun. Tuu jo! No niin, ponga. Hyvä! Kenellä on kyllä paljon isompi laukka kuin pongolla. Niin on. Mennäänkö tolle vuorelle? Joo, mennään. Vau, täällä on niin kaunista. Kyllä paljon parempaa kuin sun vanha elämä. Vapaan eläminen on mun juttu. No, sitten tästä kuule tulla meidän yhteinen juttu. Oh, tää on niin ihana olla jonkun ihmisen kanssa. Oh, mä niin rakastan tätä. No, lopulta kaikki kääntyikin sitten parhain päin. Mä saan olla vapaana mun uuden parhaan kaverin kanssa. Mikä voisi olla tän parempaa?